mittaa 192 senttiä, joten ainakin raamit ovat hyvät hänellä. Jussi Makkonen pääsee kiekkoa enemmän maan päälle pelatasi Jussi Makkosen kanssa, joka on enemmänkin juuri fyysinen puolustaja, joka ehkä tasapainottaa sitten tuota pakkiparia. Virtala tulee hyvin sieltä ohi. Huhtalasta pelaa kiekon pälveille, pälve apuu ja siinä on Arttu Heikkisellä tyhjä maali ja Hokki siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Arttu Heikkinen siitä lakaisee kiekon tyhjään maaliin. Janne Pälve. Kaus kyllä Pälveltä tuossa ei antanut oikeastaan muuta mahdollisuutta kuin antaa riparin siihen. Eli vaikka siitä Järvinen selvisi, niin oli kyllä vapaa paikka. Ensimmäinen kunnon paikka ja siitä heti maali. Koko puolustus siinä hieman nukahtaa ja Arttu Heikkinen pääsee siitä aivan vapaasti. Sitten siinä on paikka Rantanen pääsee sohimaan kiekkoon humaloja ja kiekko pomppii kulmaan. Siinä Rantanen vedetään maalissa nurin ja sitten Levokari antaa kovaa painetta sinne humalojalle. Ja nyt on niin Hiltunen vaivaa vapaana maali edessä ja Timo Hiltunen iskee siitä kiekon maali. Loistava ujutus. Koko nukkuu jälleen kerran ja ollut ollenkaan mukana sitten, ei ehtinyt alusta mukaan ja jäi paljon tilaa tehdä se maali. Niskankangas tulee sieltä lampuu, Järvisellä vaikeuksia ja Dacosta lähtee ampumaan ja sinne menee Teddy Dacosta ja sitten mailakin lentää siinä tilanteessa, Hokki siirtyy jo 3-0 johtoon. Totesin, että pidäpä poikot mailla kädessä, mutta Dacosta ei kuitenkaan siitä sen enempää. Dacostalle varmasti tässä tärkeä maali henkisesti. Hänelle se on kuitenkin jo kauden 13, mutta vähän ollut Dacostalle viime aikoina vaikea, ja tämä maali varmasti tekee hyvää se kiekkoon, mutta Unterweigerin johdolla Hokki selvittää tuon tilanteen kokolta, jolla on hyvä paine nyt siellä Jan-Mikael Juutilainen, Aatu Hämäläinen painivat kiekossa edelleen Hokilta heikkoja purkoja ja jyrkkiä toiselle puolelle loistavasti Juutilaiselle ja Juutilainen apuu maaliin siitä. Jan-Mikael Juutilainen kultakypärä tiittaa kiekon yläkulmaa ja KK nousee pelissä mukaan. Jesse. Katsoi sitä, että Seppänen siinä reagoisi ja ampui vasta sitten kunnolla sen tarkka laukaus. Jan-Mikael Juutilainen tästä jo kauden 15 maaleja pikkuhiljaa. 40 sekuntia pelattu ja tuota 5-3 vasta tilannetta Karevaara Kauppila. Pieni on kolmio ja pieni on. Siinä Jesse Jyrkkiö ampuu kiekon maaliin, näin on KK nousee. Jo maalin päähän Jesse Jyrkkiöltä illan toinen tehopiste ja komea yläkulmalla. Siitä maali pitää todellakin tehdä. Kauppila siinä paikkasi aivan siinä ylivoiman alussa tekemässä aika pahaa virhettä. Kyllä siellä ei ole saanut siinä tilanteessa kiekkoa kyllä menettää, missä Karppiselle menetti, mutta maali syntyi ja eipä siinä mitään. Nyt sitten mennään aloitus uusiksi. Miska Humaloja tulee Teemu Talbergia vastaan. Katsotaan kumpi tuon aloituksen vie, se menee aika tasan. Rantanen se kuitenkin pystyy pelaamaan viivaan niskankalle, heti lähtee niskankas laukumaan. Humalo ja Hiltunen. Nyt on sitten Talberg ilman mailaa, meneekö se poikki ja nyt on 5.5 ylivoima Hokilla. Hiltunen apuu ja sinne menee Timo Hiltunen, illan toinen osuma ja Hokki kuittaa välittömästi. Pitäisyyttä hänen ja päästi antamaan se syöttöjen. Hiltunen pääsi ottamaan sen yhden potku eteenpäin ja oli paikka ja Hiltunen on erittäin hyvä kyllä löytämään sen tyhjän kohdan sitä maalista. Joko kuvio on kunnossa, kyllä vain kun se
Teemu Virtalaisessa kiekko pelataan, Virtala lähtee kiertämään maalia, etsii syöttöpaikkaa, mutta ei löystä löydä, kääntää loistavasti Toivolle, nyt ei saa Dacosta kunnolla siitä Ollille kiekkoa, mutta Teni Dacosta jälleen kerran, huikea laukaus, on se kova. Paikkaa erinomaisesti ja siellä Virtalaa ei saatu kiinni ja nuo syötöt ovat kyllä myös jotakin täysin käsittämätöntä, mitä sieltä lähtee Maastrolta, eli ei tuollaisten pelaajien pitäminen on suunnattoman vaikea. Ja Hokki vahvistelee puolestaan asemia siellä maalitilastojen kärjessä, nyt on Stehokille jälleen vastahyökkäyksen paikka, 3-1, Timo Hiltunen kiekossa, Mika Hiltusen ratkaisu ja Timo Hiltunen! Sinne laukkoon Hiltustimppa ja se on hattutemppu. Timo Hiltunen. Kolmas maali tähän otteluun ja marraskuun tulokaspelaaja näyttää jälleen, että kyllä täältä paukkuu ja se on Hiltuselle jo kauden 11 maali. Jyrkkiö avaa hyvin keskelle Hämäläiselle, Juutilainen lähtee ampumaan ja ampuu maali ja se on myös Juutilaiselle hattutemppu. Hieno maali Jan Mikael Juutilaiselta ja on kova pelimies myös Juutilainen. Mutta tällä kertaa se sitten sieltä kainalosta pääsee lurtsahtamaan. Ei siinä mitään, mutta turhaan päästettiin nyt tuosta näin helposti kuitenkin taas kahden mallin etäisyyden. Riku Toivo painaa perään ja Arttu Heikkinen pääsee kääntämään siitä lampu ja sinne menee Arttu Heikkiselle. Illan toinen osuma ja Mikko Rame on yllätetty ensimmäistä kertaa. Tietyllä tavalla jotakin pitää herätellä. Tällä kertaa se toimi hetken aikaa, mutta